Nyt meillä olisi jäljellä vielä näiden tasa-arvopäivien viimeinen osio. Ja mahtavaa, että teitä on täällä vielä näin paljon paikalla. Yleensä joskus saattaa käydä niin, että viimeisellä tunnilla ihmiset yllättäen katoaa paikalta, mutta täällähän on loistava osanotto vielä. Se kertoo siitä, että meillä on kaksi kiinnostavaa puheenvuoroa nyt vielä tulossa, tai kaksi plus yllätysohjelmanumero. Ehkä ei aivan niin yllättävää kuin nyt voisitte tämän perusteella kuvitella, mutta ei kerrota siitä vielä sen enempää. Eilen mainittiin useampaan otteeseen tasa-arvobarometri, joka julkaistiin kesällä, ja sitä on tänäänkin sivuttu. Me kuullaan nyt ensin tasa-arvotilastojen rajoitteista ja tietoaukoista. Marjut Pietiläinen ja Miina Keskipetäjä tilastokeskuksesta tulee kertomaan, että mitä tasa-arvobarometri kertoo, mutta myös siitä, että mitä se ei kerro ja mikä sieltä mahdollisesti sitten rajautuu syystä tai toisesta ulos. Olkaa hyvä, Marjut ja Miina. Tervetuloa. Kiitos. Ehkä täsmennyksenä se, että meidän työjako on sellainen, että me kerrotaan Marjutin kanssa tasa-arvotilastoista laajemmin ja sitten Mia ja Sonja jatkaa sitten tasa-arvobarometrista tarkemmin. Ehkä me esittäydytään aluksi. Olen siis Miina Keskipetäjä Tilastokeskuksen tasa-arvotilastoista. Marjut Pietiläinen samasta paikasta. Ja me emme niinkään välttämättä niin kuin itse tuota tietoa, mutta kokoamme, koordinoimme, kehitämme sukupuolten tasa-arvoon liittyviä tilastotietoja ja tehdään sitten välillä myös erillisselvityksiä, niin kuin tasa-arvobarometri. Mutta joo, tasa-arvotilastoista, niiden rajoitteista ja tietoaukoista on puhuttu tässä eilen ja tänään jo jonkin verran, ja me ehkä nyt sitten kootaan näitä jo kuultujakin pointteja. Ehkä tämmöisenä lähtökohtana tietenkin se, että tasa-arvotyöhön ja tasa-arvokehitykseen seuraamiseksi me tarvitaan totta kai luotettavaa ja vertailukelpoista tietoa. Ja ihan muutenkin kuin näin tilastokeskuksen edustajana, niin voin sanoa, että me ollaan siinä mielessä onnekkaassa asemassa, että Suomessa on tosi hyvät hallinnolliset aineistot, eli rekisteriaineistot, mitkä on jo niin kuin ikään kuin valmiiksi olemassa. Mutta sitten myös pitkät perinteet kyselytutkimuksien tekemisessä. Ja ylipäänsä niin kuin aika luotettava tiedontuotanto. Mutta sitten tästä huolimatta meillä totta kai on myös tietoaukkoja. Meillä on niin kuin olemassa olevan seurantatietoon, sieltä puuttuu ehkä semmoisia näkökulmia tai no joo, joka tapauksessa on niin kuin puutteita, mutta sitten toisaalta meillä on puutteita myös sen suhteen, että meillä totta kai myös tietotarpeet muuttuu ajassa. Esimerkiksi 20-30 vuotta sitten meillä ei todellakaan ollut niin palavaa tietotarvetta vaikka kotoutumisen seurannalle kuin tänä päivänä. No joo, mutta että me puhutaan tässä nyt seuraavaksi näistä haasteista, mitä tähän tiedon tuotantoon liittyy, ja sitten toisaalta tuodaan esiin myös tämmöisiä hyviä käytäntöjä ja jotain ratkaisumahdollisuuksia, mitä meillä on. Kuva, jonka olette nähneet jo tässä eilen ainakin pari kertaa vilahtavan. Tämä mun mielestä, tässä on siis nyt Tilastokeskuksen tilastoja sukupuolten tasa-arvoa koskien, jotka aika hyvin kertoo sen, että mitä semmoista niin kuin perustietoa meillä on ja mitä on niin kuin helppo tuottaa. Ja eilen puhuttiin siitä, että tilastot koskee aika pitkälti binäärisesti naisia ja miehiä. No, tämä on hyvä esimerkki siitä, se on totta. Sitten me nähdään tässä myös, että tässä on aika paljon niin kuin tietoa väestöstä, työllisyydestä, koulutuksesta, palkoista, tämän tyyppistä tietoa meillä on, ja niistä on aika pitkiäkin aikasarjoja olemassa. Mutta jos me tarkastellaan tämmöistä tasa-arvotiedon kokonaisuutta, että mitä tasa-arvotietoa meillä on suhteellisen kattavasti, niin tähän nyt on listattu esimerkiksi just näitä tuossa äskeisessäkin infograafissa nähtyjä tietoja. Eli me tiedetään työelämästä aika paljon, työmarkkinoista, palkkaeroista, työn ja perheen yhteensovittamisesta, toisaalta koulutuksesta ja tutkinnoista. Me tiedetään työelämän ja koulutuksen osalta sukupuolen mukaista segregaatiosta.
Meillä on jonkin verran tietoa tai aika hyvin tietoa päätöksentekijöistä ja siitä, miten jakautuvat naisiin ja miehiin. Meillä on tietoa terveyseroista ja tasa-arvobarometrin myötä pitkälti meillä on tietoa myös tasa-arvoasenteista. Tämä lista ei nyt ole suinkaan kaiken kattava. Mutta sitten ehkä semmoisia keskeisiä juttuja, että miltä osin me tarvittaisiin parempaa seurantatietoa. No, tästä ollaan puhuttukin nyt eilen ja tänään. Eli me tarvittaisiin parempaa seurantatietoa vähemmistöryhmistä, sukupuolivähemmistöistä, seksuaalivähemmistöistä, maahanmuuttajataustaisista, etnisistä vähemmistä, vammaisista, ylipäänsä niin kuin rajoitetusta toimintakyvystä. Ja sitten me tarvittaisiin risteävistä eroista lisää tietoa, eli että me pystyttäisiin paremmin tarkastelemaan eri aineistosta näitä eri muuttujia yhdessä. Etenkin survey-tutkimusten osalta me tarvittaisiin myös tietoa alueellisesti enemmän. Ja sitten meillä on totta kai paljon ilmiöitä, joista me ei saada tarpeeksi paljon tietoa. Tähän nyt on nostettu esimerkiksi väkivalta, eli meillä ei tällä hetkellä ole vaikka naisiin kohdistuvan väkivallan tai ylipäänsä niin kuin lähisuhde tai perheväkivallan tämmöistä niin kuin survey-tutkimusta, joka kartoittaisi niitä kokemuksia säännöllisesti. Toisaalta meillä ei ole tietoa poliisin tietoon tulleesta lähisuhdeväkivallasta. Joiltain osin on, mutta ei niin kuin kattavasti. No esimerkkinä, me ei vaikka nyt kun tasa-arvosuunnitelmistakin on paljon puhuttu, niin meillä ei ole mitään sellaista yhtä rekisteriä, mihin koottaisi sitä, että minkälaisia tasa-arvosuunnitelmia tai mitä sisältöjä niissä on. Tai vaikka me ei saada tietoa siitä, että miten tutkimusrahoitus jakautuu sukupuolen mukaan. Tämäkään lista ei tietenkään nyt mitenkään kattava, vaan tässä on tämmöisiä esimerkkejä. Tätä kokonaisuutta on niinku tärkeää arvioida erityisesti tästä näkökulmasta, että nyt STM ja tasa-arvotiedon keskuksessa on suunniteltu näitä kansallisia tasa-arvopolitiikan seurantaindikaattoreita, joissa me ollaan myös oltu vähän mukana konsultoimassa sitä, että mitä tietoa on tarjolla. Eli tavoitteena olisi tuoda tämmöiset pitkällä aikavälillä tämmöiset yhteiset tasa-arvotavoitteet ja sit indikaattorit kaikkien tasa-arvotyötä tekevien käyttöön. Ja keskeinen kysymys on siis se, että jos me katsotaan sitä kokonaisuutta, niin tuodetaanko ja julkaistaanko me sellaista tietoa, mikä tätä palvelee. Ja vastaushan nyt tietenkin on, että ei kattavasti. Mutta sitten siihen, jos katsotaan, että mitä tietoaukkoja meillä on, niin on totta kai tärkeää kysyä, että miksi niitä on. Koska se auttaa meitä pääsemään sen jäljille, että mitä me kenties voitaisiin tehdä. Ja meillä on niinku yksi juttu, mikä nyt tälleen tilastokeskuksesta käsin on aika selkeä, eli aineistoista ja menetelmistä johtuu erinäisiä tietoaukkoja. Eli pitkältikin se syy, minkä takia meillä vaikka ei ole sukupuolivähemmistöistä tietoa, on se, että me käytetään hirveän paljon esimerkiksi vaikka ne infograafitiedot, mitä näytin, niin nehän pohjautuu suurin osa rekisteriaineistoihin. Eli kun meillä siellä rekisterissä on henkilötunnus, josta on johdettu sukupuolitieto, jossa on ne kaksi sukupuolta, niin me ei päästä niin kuin käsiksi, tai me ei pitäisi muuttaa aika lailla meidän väestötietojärjestelmä tai se henkilötunnus itsessään, että me päästäisiin käsiksi tarkemmin sukupuolivähemmistöihin. Ja sen varassa me ollaan. Eli siis väestö, asuminen, työssäkäynti, koulutus, tulonjako, rikostilastot esimerkkeinä vaikka siitä, mitä tilastokeskus tuottaa rekisteripohjaisia tilastoja. No, mainitsin tästä sukupuolen moninaisuudesta. Tietenkään meillä ei myöskään ole samalla tavalla tietoa seksuaalivähemmistöistä, koska se ei ole rekisteröity tieto. Avopareja me päätellään tämmöisen pohjoismaisen väestötilastojen perinteen mukaan, mutta sitten saman sukupuolen avopareista meillä ei ole tietoa. No, sitten on tämmöinen monesti hyvinkin niin kuin kysytty ja tarpeellinen teema kuin etnisyys, eli meillä on tilastoituna vain kieli, syntymävaltio, tai sitten syntyperä voi katsoa niin kuin taaksepäin vanhempia, tai kansalaisuustieto, mutta meillä ei ole tilastoituna sitä, kuuluuko henkilö johonkin etniseen vähemmistöön.
mikä rajaa tarkastelu ulkopuolelle, vaikka romanit tai saamelaiset. Ja sitten yksi tämmöinen väestötietojärjestelmään tyypillinen tai rajoite on myös se, että henkilöllä on vain yksi pysyvä osoite. Eli esimerkiksi jos me haluttaisiin tarkastella vaikka eroperheitä, niin me nähdään sillä lapsella vain yksi osoite, jolloin näyttäytyy siltä, että se lapsi asuu sen äidin tai isän kanssa kokoaikaisesti, vaikka olisikin tosiasiallisesti jaettu huoltajuus tai yhteishuoltajuus. No, sitten jos me katsotaan survey-tutkimuksiin, niin meille ehkä avautuu enemmän mahdollisuuksia joiltain osin. Ja surveythän meillä on esimerkiksi työvoimatutkimuksen, työolotutkimuksen pohjana. Ja myös tasa-arvobarometrihän on survey-tutkimus, eli siis kyselytutkimus. Useimmat tilastokeskuksen surveyt koskee koko väestöä, tai tietyltä ikärajoitukselta niin koko väestöä. Ja taas sitten se, vaikka surveyt mahdollistaa esimerkiksi vaikka tämän sukupuolen kysymisen niin, että ihminen voi itse määritellä sen, niin taas sitten joltain osin, kun ne otokset on sen verran pieniä, niin me ei välttämättä päästä käsiksi kauhean hyvin pieniin vähemmistöryhmiin. Eli jos, niin kuin eilen oli puhetta tästä tasa-arvobarometrista, että jos muutama ihminen on ottanut tai valinnut vaihtoehdon muu, niin se ei ole vielä ryhmä, mistä me voimme tehdä, mihin me voidaan kohdistaa mitään tilastollisia tarkasteluja. No sitten toisaalta risteävissä eroissa on sama juttu. Eli jos me halutaan tarkastella vaikka henkilön maahanmuuttotaustaa, sukupuolta ja ikää, niin sitten me loppujen lopuksi päädytään tilanteeseen, missä meillä on 20 ihmistä siinä itse aineistossa, jolloin sitten enää tarkasteluja ei ole mahdollista tehdä. Toisaalta taas sitten koko väestöä koskevissa tarkasteluissa välillä, vaikka sieltä niin kuin voisikin tehdä tai näkyisikin jotain niin kuin vähemmistöjä, kysymyksiä, niin niiden painoarvo saattaa jäädä pieneksi, koska se kyselytutkimus käsittelee koko väestöä. Eli esimerkiksi vaikka jossain syrjintäkysymyksissä, jos syrjintäperuste tai jos vaikka joku vähemmistö kokee syrjintää jollain sen vähemmistön kuulumisen perusteella, niin se ei välttämättä näyttäydy siinä niin kuin sen koko väestön osalta kauhean merkittävänä ilmiönä, vaikka se olisikin sille vähemmistölle itsessään tosi merkittävä ilmiö. No joo, ja sitten mainitsin myös noista aluetarkasteluista, eli pienestä otoksesta johtuen meillä ei välttämättä ole mahdollista katsoa, että miten jossain tietyssä maakunnassa tarkemmalla tasolla esimerkiksi tulokset, miltä ne näyttää. No, mutta siis noiden aineistojen lisäksi seurantatietoa voi puuttua toki myös muistakin syistä. Eli monesti noiden aineistojen, tai varsinkin niin kuin rekisteriaineistojen taustallahan on se, että ne syntyy ihan muuhun käyttöön kuin seurantatietoa tai tilastotietoa tuottamaan, jolloin välttämättä siinä kohtaa, kun sitä rekisteriä on luotu tai kehitetty, niin ensisijaista ei ole ollut se, että mitä sieltä saa ulos, vaan ensisijaista on ollut se, että se on ollut vaikka asiakasrekisteri tai on asiakasrekisteri esimerkiksi, joka toimii niin kuin siinä sitä muuta tarkoitusta varten. Ja johtaa siihen siis, tai tarkoittaa sitä, että tiedonkeruun näkökulmia ei välttämättä aina huomioida osana, kun suunnitellaan esimerkiksi rekistereitä. Toisaalta voi olla, että on esimerkiksi paljon erillisiä tietojärjestelmiä, ja sitten näistä taas ei pysty kokoamaan sitä tietoa yhteen. Ja oikeastaan vähän sama asia, mutta sitten voi olla myös, että tietoa on, mutta se on jakautunut niin paljon eri toimijoille, että sitten sen kokoaminen voi sen takia olla hankalaa, koska se on niin hajanaisesti olemassa. Mutta että ylipäänsä semmoista koordinointia tiedon keräämiseksi ja julkaisemiseksi tarvittaisiin enemmän. Ja sitten surullisesti on viimeiseksi kohdaksi laittaneet toi resurssit, mutta kun se on totta, että jos varsinkaan jos se niinku tilastointi ei välttämättä ole tuossa niinku heti ensisijainen asia, mitä vaikka esimerkiksi jossain hankkeessa suunnitellaan, niin sitten vielä jos on rajalliset resurssit, niin se saattaa helposti jäädä sitten kokonaan pois. Okei, no mitäs sitten tilastoja voidaan kehittää? No, on tässä muutamia esimerkkejä tilastoinnin kehittämisestä. Ensimmäisenä on tämä johtajuustilastointi. Tämä teemahan on ollut tasa-arvopolitiikan agendalla jo hyvin pitkään, ja
tämän EU-rahoitteisen tasurihankkeen myötä tässä otettiin iso harppaus eteenpäin tällä sektorilla. Ja aiemmin johtajuustilastointia koskeva tieto oli hyvin hajallaan eri tuottajien tai eri toimijoilla ja tuotanto ei ollut vakiintunutta. Tämän tasurihankkeen myötä tasurihankkeen tilastotyöryhmä jatkoi sen hankkeen päättymisen jälkeen tämmöisenä verkostona, jonka virallinen nimi on johtajuustilastoja tuottavien tahojen verkosto, jota VM vetää. Minna Snek on täällä paikalla, hän on tässä puheenjohtajana. Ja tässä verkostossa pyritään kartoittamaan näitä tietotarpeita ja jakamaan tietoa, pyritään seurantaan ja säännölliseen tiedon tuotantoon. Ja lisäksi suunnitellaan mahdollisia uusia erillisiä selvityksiä tästä aiheesta ja myös pohditaan mahdollisten tutkimusaineistojen tuottamista. Sitten seuraavana esimerkkinä voisi mainita tämän perhe- ja lähisuhdeväkivallan tilastoinnin. Kuten tässä slaidilla lukee, niin siis poliisin tietoon tulee rikollisuuden ja rikostuomioiden tilastointi perustuu poliisi- ja oikeushallinnon aineistoihin. Ja siellä on tietysti puutteita. Ei ole esimerkiksi aineistossa saatavilla tietoa uhrin ja tekijän suhteesta. No, tähän on nyt sitten pyritty vähän vaikuttamaan ja tietosisältöjä pyritään kehittämään yhteistyössä rikostilastojen ja tasa-arvotilastojen asiantuntijoiden kanssa ja yhteistyössä tietysti viranomaisten kanssa. Ja rekistereihin perustuvat nämä tilastot lähisuhde- ja perheväkivallasta, niin ne on päätelty tuolta rekistereistä. Mutta tätä tietotarpeita ja tekijä- ja uhrisuhdetta, niin näitä tietoja pyritään parantamaan. Lisäksi näitä tietotarpeita käydään läpi kansallisten ja kansainvälisten toimijoiden kanssa. Ja nämä tietotarpeet on nostettu myös esiin tässä kehitteillä tai valmisteilla olevien tasa-arvoindikaattoreiden kehittämistyön osalta. Ja ongelmana on ollut se, että perhe- ja lähisuhdeväkivalta tilastojen niin kuin säännölliset tietolähteet puuttuu. Oliko lisättävää? Sitten esimerkkinä on työolotutkimuksen työsyrjintäkysymysten toimivuus ja syrjintäkokemusten selvittäminen. Että meillä on tehty tämmöinen nettikysely työsyrjintää kokeneille, työolotutkimukseen vastanneille. Ja näitä tuloksia sitten peilataan niin kuin näihin tehtyihin haastatteluihin ja sitten on lisäksi on tehty semmoisia teemahaastatteluja ja näillä molemmilla pyritään niin kuin selvittämään sitä, että miten nämä työsyrjintäkysymykset työolotutkimuksessa toimii ja mitä ihmiset niillä ymmärtää ja lisäksi on myös sitten tarkoitus tarkastella sitä syrjinnän jatkuvuutta ja seurauksia ja sen vakavuutta. Mutta tarkoituksena siis pyrkiä parantamaan ja kehittämään näitä kysymyksiä. Auttaa myös tulkinnassa sitten huomattavasti. No sitten voidaan todeta, että säännölliset kyselytutkimukset kuitenkin mahdollistaa lomakkeiden kehittämisen. Esimerkiksi tasa-arvobarometrissa, kouluterveyskyselyssä, työolotutkimuksessa on niin kuin pyritty huomioimaan entistä paremmin sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjä ja ylipäätään sukupuolinäkökulmaa. Esimerkiksi työolotutkimuksessa on nyt kysytään, voi vastata puolison sukupuolta, että onko puoliso nainen, mies, muu. Tasa-arvobarometrissa vastaajan omaa sukupuolta pystyy sen itse vastaamaan ja kouluterveyskyselyssä myös. Lisäksi työolotutkimuksessa
esimerkiksi ei enää, myöskään ei tasa-arvobarometrissa, niin ei enää käytetä semmoista esimerkiksi kotitöiden osalta, että vaimo tekee tai mies tekee, vaan käytetään puolisonimitystä. Työolotutkimuksessa lisäksi kysytään syrjinnästä myös nytten uudessa tutkimuksessa, joka on kentällä, että perustuuko syrjintä seksuaaliseen suuntautumiseen tai trans- tai muun sukupuolisuuteen. Ennen kysyttiin ainoastaan tähän seksuaaliseen suuntautumiseen liittyvää. Ja lisäksi tasa-arvobarometrissa, en tiedä onko seuraavassa puheenvuorossa, mutta siellä kysyttiin myös tästä vastaajilta, että kuinka todennäköisenä pitää sitä, että transihminen tai intersukupuolinen kokisi syrjintää työskennellessään samalla työpaikalla. Tämmöisiä kehityksiä on tapahtunut näissä kysymyksissä. No miten sitten hyvin esimerkkeihin päästään? Ensinnäkin tarvitaan yhteisymmärrystä tietotarpeista. Yli organisaatiorajojen yhteistyö on tosi tärkeää. Seurantatiedon suunnittelua niin, että se on helposti toistettavaa, eikä veisi hirveästi resursseja. Ja tarvitaan pysyviä tietolähteitä. Resurssit tuli jo tuossa aiemminkin mainittua, ne on oleelliset. Tarvitaan lisäksi julkaisualustoja, että tiedot olisi kaikkien helposti saatavilla ja aineistot myös. Tarvitaan monipuolisia julkaisutapoja ja ajanmukaista teknistä toteutusta. Lisäksi tarvitaan erillistutkimuksia, jos ei tämmöistä säännöllistä tilastointia ole, kuten on ollut tämä UTH-tutkimus esimerkiksi. Ja sitten määrällisen tiedon lisäksi tarvitaan myös laadullista tutkimusta kuvaamaan tarkemmin näitä tietoja. Aika käy vähiin, mutta tässä vielä uutta tietoa sukupuolten tasa-arvosta. Varmaan olette löytäneet tuolta meidän uuden taskujulkaisun sukupuolten tasa-arvo Suomessa 2018 aiemmalta nimeltään Naiset ja miehet Suomessa. Löytyy myös PDF-versiona tuolta meidän nettisivuilta. Tässä on myös linkki tuohon tasa-arvobarometriin, josta löytyy valtavasti erinomaista tietoa. Kannattaa käydä katsomassa. Ja lisäksi tässä on vielä linkki tuohon työolotutkimuksen tiedonkeruun videopuffiin. Kannattaa sekin käydä katsomassa. Ja jos olette saaneet kutsun, olkaa ystävällisiä, vastatkaa. Vastauksen on äärimmäisen tärkeä. Kiitoksia. Ja tässä vielä yhteystiedot. Kiitos. Oliko tämän päällä ollenkaan? Kuuluuko täältä mitään? Mä oon niin kuuro jo omille jutuilleni, teki varmaan kohta, mutta no niin, sitten mennään vielä siihen tasa-arvobarometriin, jota tässäkin osittain jo sivuttiin, eli Miia Teräsaho, kehittämispäällikkö ja Sonja Soronen, erikoissuunnittelija tasa-arvotiedon keskuksesta. Hyvä, eli tosiaan. Tosi mukavaa tulla kertomaan teille tasa-arvobarometrista. Olen tosiaan Miia Teräsaho, olin mukana kehittämässä uutta barometria ja myöskin koordinoin tätä barometrihanketta. Ja aloitko Sonja? Eli Sonja Soronen myöskin tasa-arvotiedon keskuksesta. Hyvä. Eli tosiaankin tasa-arvobarometri täyttää tänä vuonna 20 vuotta, eli niitä on tosiaan vuodesta 1998 niin tuotettu 3-5 vuoden välein. Ja tosiaan tämä uusi vuoden 2017, tämän vuoden kesäkuussa julkaistu tasa-arvobarometri, niin on tämä uusin barometri. Ja tosiaan barometri tuottaa tietoa sukupuolten tasa-arvoon liittyvistä mielipiteistä, asenteista ja kokemuksista elämän eri alueilla Suomessa. Äkkiä kysyisin vielä, että kuinka monelle tämä barometri on tuttu tämä uusin, että ilo nähdä, että näinkin monelle. Tosi hieno. Niitä on tosiaan jaossa tuolla sosiaali- ja terveysministeriön pisteellä. Eli tosiaan barometrin otos on 15-74-vuotiaista Suomessa asuvista ja tehdään puhelinhaastatteluna. Otos oli tai tavoiteltiin 3000 henkilöä ja noin 56% vastasi tähän kyselyyn ja toi otos on luotettava. Eli tulokset tai edustava ja tulokset on luotettavia, eli siinä on katsottu, että on eri puolilta Suomea, eri ikäisiä, eri sukupuolia, jos nyt vaan ajattelee tätä binääri,
nainen mies. Aiheita, eli tasa-arvoasenteet, seksuaalinen häirintä, sukupuoleen liittyvä vihapuhe, tasa-arvo-oppilaitoksissa ja työpaikoilla, työn ja perheen yhteensovittaminen ja tasa-arvon toteutuminen perheissä. Ja sen verran tuossa vielä tuosta otoksesta, että tosiaan noita nuoria alle 30-vuotiaita miehiä, niin heitä erityisesti pyrittiin tavoittelemaan, koska he on se vaikein tavoiteltava kohderyhmä, ja heitä saatiin myöskin hyvin mukaan tällä kertaa. Sosiaali- ja terveysministeriö on tämän uuden tasa-arvobarometrin tilaaja, ja Tilastokeskus on toteuttanut kaikki nämä aikaisempien tasa-arvobarometrien sekä nämä puhelinhaastattelut ja laatinut myös tuon raportin noista perustuloksista. Sitten uutta oli tänä vuonna tästä uudesta tasa-arvobarometrissa, niin meidän tasa-arvotiedon keskuksen, eli THL toimitaan, niin koordinointirooli, eli tosiaan koordinoitiin tätä barometrihanketta ja myöskin osallistuttiin sen kehittämiseen, ja kehittämistä tehtiin näiden kaiken kolmen toimijoiden kanssa yhteistyössä. Ja tosiaan tähän uuteen barometriin tehtiin entistä suuremmat sisältöuudistukset. Eli kuten on jo monta kertaa tänään nostettu ja eilen nostettu esiin, niin tosiaan tätä sukupuolen moninaisuutta tuotiin paremmin kysymyksistä esille. Eli se on tosi suuri edistysaskel, että vastaaja sai itse valita sukupuolensa vaihtoehdosta nainen, mies, muu, ei halua tai osaa sanoa. Ja myöskin vastaajien puolisoiden ja kumppaneiden sukupuolesta niin kysyttiin näillä samoilla vaihtoehdoilla. Sukupuolen moninaisuutta on myös lisätty näihin työelämä- ja oppilaitososioiden kysymyksiin ja saatu sitä kautta teemoja esille. Mutta kuten tässä tänään äskeisessä esityksessä aiemmin, niin eilen tuli esille, niin tosiaan vastaajien vähäisen määrän vuoksi niin ei ole voitu tehdä niitä erillistarkasteluja. Perheiden moninaisuutta, kuten edellisessä esityksessä tulikin esille, niin on tosiaan tarkasteltu sillä, että ennen oli just se kotitöiden vastuista, että äiti tekee, isä tekee, ja nyt se oli sitten vastaaja itse, kai kumppani kautta puoliso tekee, että sillä lailla ollaan saatu sitä perheiden moninaisuutta esille. Barometrissa kysyttiin ensimmäistä kertaa tuohon vähemmistöryhmään kuulumista, se perustuu tuohon työelämätutkimuksen kysymyksiin, eli siinä kysyttiin vammaisia, etnisiä vähemmistöjä, seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä ja uskonnollisia vähemmistöjä. Tosiaan tasa-arvobarometri ollaan haluttu pitää kiinni tässä ajassa, ja sen takia tehtiin myös tätä kehittämistyötä tähän ajantasastamiseksi, eli nostettiin uusia kysymyksiä just tämän äsken kanssa tuli esille, eli tämä sukupuoleen liittyvä vihapuhe, ja sitten ollaan myös niin kuin just sekä vihapuheen että seksuaalisen häirinnän kokemuksia sosiaalisessa mediassa niin tuotu kysymykseen esille. Lisäksi ollaan tuotu näitä oppilaitoksissa työpaikalla laadittujen tasa-arvosuunnitelmien tietämystä, kysytty niistä tarkemmin. Sitten toi oppilaitoksille tai opiskelijoille ja koululaisille se oppilaitososio, niin se koki ehkä kaikista suurimman uudistuksen, eli siinä pyrittiin muun muassa eroon siitä vastakkainen sukupuoliasettelusta. Ja sieltä nostettiin uusina kysymyksiä sukupuolistereotypioita, oppimateriaaleja, sukupuolen ilmaisua, kannustamista aloille tai ammatteihin, jossa toimii vähemmän omaa sukupuolta olevia, sekä seksuaaliseen tai sukupuoleen perustuvan häirinnän ja nimittelyn havaitsemista oppilaitoksissa. Barometrissa on tosi paljon kysymyksiä päätoimisesti työssä käyville sukupuolesta koetusta haitasta, mutta nyt ensi kertaa tuotiin myös työelämän ulkopuolella oleville samantyyppisiä kysymyksiä, eli muun muassa työnhakuun ja rekrytointiin liittyen. Sitten ollaan miesnäkökulmaa vahvistettu myöskin, ja siellä on muun muassa kysymyksiä vain miehiä koskevan asevelvollisuuden epäoikeudenmukaisuudesta tai isien tasapuolisesta kohtelusta julkisissa palveluissa, kuten neuvoloissa. Et saatu sitä kautta myöskin uutta tietoa. Ja sitten uutena niin on, tai vuoden 1998 barometrista nostettiin myös teemoina toi kotitalouksien menojen jakautuminen suhteessa tuloihin, joka on, että eli miten kotitalouksissa jaetaan menot, että jaetaanko ne se, joka ansaitsee enemmän vai se, joka ansaitsee vähemmän vai suhteessa sitten puoliksi tuloihin. Aika paljonhan ollaan osin menetetty aikasarjoja, koska näitä kysymyksiä on uudistettu, mutta ollaan kyllä pidetty paljon samoja kysymyksiä, eli ollaan saatu
saatu säilytettyä näitä aikasarjoja. Ja sitten tavallaan tietty nämä uudet kysymykset osaltaan niin luo niitä uusia aikasarjoja sitten tulevia barometreja varten. Tosiaan siis tasa-arvobarometri on tosiaankin ainutlaatuinen ja tosiaan tuottaa siis sukupuolen mukaan eriteltyä tietoa keskeisistä tasa-arvokysymyksistä Suomessa. Et esimerkiksi seksuaalisen häirinnän kokemuksista ei saada säännöllisesti tietoa mitään muuta kautta. Sitten tuotetaan esimerkiksi Euroopan unionin toimielimet niin teettää EU-jäsenmaissa säännöllisesti eurobarometreja, mutta ne ei kuitenkaan keskity sit ihan siihen Suomen kontekstiin, ne on vähän erityyppisiä ne kysymykset, eli tosiaan tämä tasa-arvobarometri on ainoa tällainen kokoava, joka käsittelee vaan tosiaan tasa-arvokysymyksiä. Barometrin avulla niin pystytään seuraamaan tasa-arvoasenteita ja kokemuksia ja niissä tapahtuneita muutoksia tai muuttumattomuutta. Ja tosiaan tällainen niin kuin barometrin tapainen kerätty tällainen kokemuspohjainen tieto niin täydentää tätä tietoa, mitä tilastot antaa kuvaa näistä sukupuolten tasa-arvon kehityksestä. Ja barometri tosiaan tuottaa sekä kansallisesti että kansainvälistä sellaista tietoa, mitä ei saa muualta. Et esimerkiksi kotitalouksien päätöksenteosta, niin sitä ei tuoteta kansainvälisestikään kauhean monessa tutkimuksessa, ja toisaalta se on sellainen tieto, mitä myös kansainvälisesti kuitenkin kaivataan. Ja myöskin sitten tämä Suomen tasa-arvobarometri on toiminut esimerkkinä muille maille, esimerkiksi Virossa ja Etelä-Koreassa, niin on tehty tasa-arvobarometrit tämän Suomen barometrin perusteella, eli voidaan siinä perusteellakin ollaan edelläkävijöitä. Eli tosiaan barometri vahvistaa tasa-arvon tietopohjaa ja onkin hyvä katsoa sitä, että missä vältetään tavallaan päällekkäisyyksiä, että ei monessa tutkimuksessa kysytä samoja kysymyksiä. Toisaalta taas barometri on siinä hyvä, että on jotakin samoja kysymyksiä, mitä voidaan katsoa ja vertailla niitä tuloksia ja sitä kautta täydentää toisiaan. Ja esimerkiksi jos ajattelee, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöissä saatavia tietoja, niin toisaalta on hyvä, että siellä on samantyyppisiä kysymyksiä monessa tutkimuksessa, niin sitä kautta saadaan sit myös aineistoja ja vertailutietoa eri esimerkiksi ikäisistä tai mikä on silloinkin kulloinkin sit se kohderyhmä. Tosiaan barometri tarttuu ajankohtaisiin tasa-arvokysymyksiin ja tuo myös nostaa keskusteluun myös uusia aiheita, esimerkiksi jos ajattelee, että tuloksia niin kuin tukee perhevapaakeskustelua, asevelvollisuuden laajentamista koskemaan myös naisia. Sitten on paljon just työelämän kehittämiseen, eli myös segregaation purkuun, palkkoerojen tasaamiseen ja ylipäätään siihen sukupuolen koetusta haitasta työelämässä. Tasa-arvosuunnitelmista, se kun kysyttiin ensimmäistä kertaa, niin niiden tietämyksestä oppilaitoksissa ja työelämässä. Ja barometri on tärkeä siis ihan tasa-arvopolitiikan tavoitteita ja toimenpiteitä valmisteltaessa ja suunniteltaessa, eli sitä kautta myöskin toimia tulevan hallitusohjelman, tasa-arvo-ohjelman suunnittelun tukena ja välineenä ja tosiaan mahdollista käyttää erilaisten argumenttien tukena ja myös esimerkiksi kansainvälisiin sopimuksiin liittyviä raportoinnissa, niin barometria on käytetty. Ja tosiaan esimerkiksi barometrin näitä seksuaalisen häirinnän kokemuksia, niin niitä on just, mitkä on noussutkin tässä päivien aikana, eli mitä tosiaan tasa-arvotiedon keskus STM kanssa kehittää näitä tasa-arvoindikaattoreita, niin siellä tietolähteenä. Ja tosiaan ilo nähdä, että tuossa uudessa taskutilastossa niin on myös barometrin tuloksia paljolti käytetty. Joo, seuraavaksi katsotaan ihan lyhyesti muutamia barometrin keskeisimpiä tuloksia. Suomihan tosissaan näyttäytyy kansainvälisessä vertailussa usein tämmöisenä tasa-arvon mallimaana, ja meillä myös törmää usein semmoiseen ajatukseen, että tasa-arvo olisi jotenkin jo saavutettu ja valmis. Nyt barometrin tulokset kuitenkin nostaa esiin tämmöisen tietynlaisen asenteiden ja kokemusten ristiriidan. Eli asennetasollahan sukupuolten tasa-arvoa pidetään barometrissa hyvinkin tärkeänä, ja myös vuodesta toiseen valtaosa vastaajista kokee, että tasa-arvo toteutuu heidän omissa arkisissa ympäristöissään hyvin. Tästä esimerkkinä on esimerkiksi oppilaitokset ja työpaikat. Eli
opiskelijoista naisista 93% ja miehistä 28% vastasi esimerkiksi, että sukupuolten tasa-arvo toteutuu heidän omassa oppilaitoksessaan erittäin tai melko hyvin. Ja tämä tilanne oli samansuuntainen myös työpaikoilla, joissa naisista 70% ja miehistä 78% oli sitä mieltä, että tasa-arvo toteutuu heidän omalla työpaikallaan erittäin tai melko hyvin. Mutta sitten kuitenkin barometrin vastaajilla on paljon epätasa-arvon kokemuksia elämän eri osa-alueilla. Ja seuraavaksi katsotaan niistä nyt muutamia esimerkkejä. Barometrin vastaajia pyydettiin arvioimaan sukupuolten tasa-arvon toteutumista Suomessa. Ja tuossa vasemmalla näette viime vuoden 2017 barometrin tuloksen, jonka mukaan valtaosa naisista ja hieman yli puolet miehistä arvioi, että miesten asema on Suomessa naisten asemaa parempi. Ja siinä keskellä sitten vertailun vuoksi 98 vuoden tulos, josta näkee sen, että 20 vuodessa on kyllä tapahtunut jonkin verran muutosta, mutta tämä muutos on kuitenkin ollut aika hidasta. Eli siis samaan aikaan, kun sukupuolten tasa-arvon koetaan toteutuvan omassa arkisessa elämässä melko hyvin tai erittäin hyvin, niin pitää kuitenkin suuri osa vastaajista miesten asemaa, naisten asemaa parempana Suomessa. Ja tästä täytyy sanoa, että naisten ja miesten käsitykset myös tästä tasa-arvon toteutumisesta eroaa jonkin verran toisistaan. Ja se näkyy niin, että miehet näyttävät uskovan naisia yleisemmin, että tasa-arvo on jo toteutunut, sillä lähes puolet miehistä, mutta vain viidennes naisista arvioi, että miehet ja naiset on Suomessa tasa-arvoisia. Ja barometri tosissaan tarttui myös hyvin ajankohtaisiin aiheisiin, ja yksi esimerkki siitä nyt on varmastikin seksuaalinen häirintä, joka nyt on ollut paljon Me Too-kampanjan myötä esillä julkisessa keskustelussa. Ja barometrin mukaan naisista 38% ja miehistä 17% oli kokenut seksuaalista häirintää kahden viimeisen vuoden aikana. Ja barometrikin osoittaa, että häirintä kohdistuu erityisesti nuoriin, alle 35-vuotiaisiin naisiin, joista yli puolet oli kokenut häirintää kahden viime vuoden aikana, eli 56%. Ja yleisimmiksi häirinnän muodoiksi ilmoitettiin loukkaavat kaksimieliset vitsit, härskit puheet ja asiattomat vartaloon ja seksuaalisuuteen liittyvät huomautukset. Ja tämä tuore barometrihan antoi nyt ensimmäistä kertaa enemmän tietoa myös häirinnän tekijän sukupuolesta. Ja tämä uudistus tarkensi tietoa erityisesti miesten häirintäkokemuksista. Eli samaan aikaan kun naisten kokemassa häirinnässä tekijä on useimmiten mies, niin miehet taas kokee häirintää sekä naisten että miesten taholta. Ja kuten tuossa aiemmin totesin, niin opiskelijoista valtaosa tosissaan koki, että sukupuolten tasa-arvo toteutuu heidän omassa oppilaitoksessaan pääasiassa hyvin. Opiskelijoilta kysyttiin muun muassa kysymyksiä oppimateriaalien sisällöistä. Ja kävi ilmi, että kolmasosa opiskelijoista kuitenkin kokee, että opetusmateriaaleissa esiintyy sukupuolistereotypioita. Ja tämän lisäksi puolet päätoimisesti opiskelevista miehistä ja kolmannes naisista kertoi, ettei opetuksessa juurikaan käsitellä sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjä. Ja myöskin työelämää koskevat kysymykset paljasti useita epätasa-arvon kokemuksia. Niistä varmaan yksi selkeimmistä oli sukupuolesta työssä koettu haitta. Ja barometrin mukaan naiset olivat kokeneet haittaa sukupuolestaan miehiä useammin. Eli yli puolet palkansaajanaista oli kokenut työssään haittaa sukupuolestaan, kun taas miehillä tämä vastaava luku oli neljäsosa. Ja naiset oli kokeneet eniten haittaa nimenomaan palkkauksessa, ammattitaidon arvostuksessa, työpaineiden jakautumisessa ja uralla etenemisessä. Ja miehillä taas haittakokemuksia sukupuolesta oli muun muassa työn ja perheen yhteensovittamisessa. Tämän lisäksi palkansaajilta kysyttiin, että kuinka todennäköisenä he pitävät sitä, että transihminen tai intersukupuolinen henkilö kokisi syrjintää työskennellessään heidän työpaikallaan. Ja vaikkakin suuri osa vastaajista piti syrjintää melko tai erittäin epätodennäköisenä, niin kuitenkin useampi kuin joka kolmas palkansaaja piti sitä erittäin tai melko todennäköisenä. Ja tässä kohtaa naisten ja miesten vastaukset oli aika samansuuntaisia, eli naisista 33% ja miehistä 37% koki, että transihminen tai intersukupuolinen henkilö kokisi syrjintää työskennellessään heidän kanssa samalla työpaikalla. Joo. Vastaajilta kysyttiin myös arvioita siitä, että onko naisille tai miehille vaikea jäädä erilaisille perhevapaille. Ja barometrin mukaan miesten perhevapaiden käyttöä ei tueta riittävästi työpaikoilla.
ja naisista 61% ja miehistä 53% olikin sitä mieltä, että miehiä ei työpaikoilla kannusteta riittävästi käyttämään perhevapaita. Barometriihan lisättiin tällä kertaa myös uusia, erityisesti niin kuin miesten elämää koskettavia kysymyksiä. Ja esimerkiksi kysyttiin siitä, että kohdellaanko miehiä täysivaltaisina vanhempina julkisissa palveluissa, kuten neuvolassa tai päivähoidossa. Ja useat vastaajat tosiaan kokivat, ettei miesten asema näissä palveluissa ole yhtä hyvä kuin naisten asema. Ja lähes puolet vastaajista oli jokseenkin tai täysin sitä mieltä, että miehiä ei kohdella täysivaltaisena vanhempina julkisissa palveluissa. Ja naiset oli tätä mieltä useammin kuin miehet. Ja nyt ehkä yhteenvetona voikin siis sanoa, että samaan aikaan kun sukupuolten tasa-arvo koetaan toteutuva arkisissa ympäristöissä hyvin, ja sitä pidetään myös asennetasolla tärkeänä, niin on vastaajilla kuitenkin samaan aikaan paljon kokemuksia epätasa-arvosta elämän eri osa-alueilla. Ja sitten voidaankin pohtia, että eikö näitä omia kokemuksia jostain syystä kuitenkaan tunnisteta tasa-arvo-ongelmiksi. Ja jos näin on, niin tämä tietenkin myös selittää osaltaan sitä asenneympäristöä, että voi ajatella, että tasa-arvo olisi jollain tavalla jo saavutettu. Ja lisäksi huomioarvoista mun mielestä tuloksissa on se, että naisten ja miesten käsitykset tasa-arvon toteutumisesta eroaa kuitenkin jonkin verran toisistaan. Eli kun miehet kokee yhteiskunnan jo melko tasa-arvoiseksi, niin naisten mielestä tasa-arvossa on vielä parantamisen varaa. Ja naiset arvioikin tasa-arvon toteutumista eri yhteyksissä miehiä kriittisemmin. Hyvä. Eli lopuksi vähän vielä näistä tosiaan näistä risteävien erojen tarkastelusta, joka tulikin tuossa Miina ja Marjutin myöskin puheenvuorossa jo. Eli tosiaan tasa-arvobarometrissa myös pyrittiin siihen, että tarkasteltaan näitä risteäviä eroja. Eli tosiaan sukupuolen lisäksi sellaisia tekijöitä, joiden vaikutukset ihmisen elämään risteää sukupuolen kanssa. Esimerkiksi ikä, koulutus, asuinpaikka, kuuluminen johonkin vähemmistöön. Mutta tosiaan, kuten on tullut jo esille, niin tasa-arvobarometrin aineisto osin niin kuin koko asetti rajoitteita, eli kaikkia ei voitu tehdä tarkasteluja niin kuin mitä oltaisiin toivottu. Eli tosiaan se aineisto on oltava riittävän suuri, jota näitä tarkasteluja voidaan tehdä. Ja esimerkiksi tasa-arvobarometrissa niin olisi tosi hienoa, että jos olisi resursseja tehdä lisäotantaa esimerkiksi tiettyjen vähemmistöryhmien osalta, esimerkiksi sukupuolivähemmistöä, etnisiä ryhmiä, niin saataisiin tosiaan myös heitä sit tuloksia mukaan ja barometria siltä osin laadukkaammaksi. Sitten ihan vielä tosiaan tasa-arvobarometrin vielä prosessi jatkuu, eli tosiaan näillä näkymiä ensi vuoden alkupuolella niin saadaan tosiaan ulos tämä artikkelikokoelma, joka tarjoaa näistä barometrin aiheisiin ja aineiston perustuen edelleen vielä syventäviä artikkeleita. Niitä on tulossa 6 kappaletta ja ne noudattaa aika paljon barometrin niin kuin aiheita, eli on tasa-arvoasenteet, seksuaalista häirintää, vihapuhe, tasa-arvo oppilaitoksissa, tasa-arvo työelämässä, tasa-arvo perheiden työnjaossa ja päätöksenteossa. Ja sitten on vielä tulossa oma artikkeli sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuushaasteena tutkimuskyselyissä, ja siinä on tosiaan tätä tasa-arvobarometrikeissinä. Ja Johanna Närvi täältä THL:stä niin toimittaa tosiaan tämän julkaisun mun kanssa, ja se tulee THL-raporttisarjassa ulos. Sitten on tulossa, näillä näkymin pyritään saamaan nyt tämän vuoden syksyllä vielä ulos tuo englanninkielinen versio, eli saadaan näitä tasa-arvobarometrin tuloksia kansainvälisen yleisön tietoon. Ja sitten uutta on myös se, että nyt barometriaineisto ensimmäistä kertaa niin saadaan tuonne yhteiskuntatieteelliseen tietoarkistoon, eli tosiaan vinkkinä kaikille opiskelijoille ja tutkijoille, niin tosiaan, että sitä kannattaa sitten hyödyntää, koska se barometriaineisto kuitenkin tarjoaa vielä paljon sellaista, mitä ei tule tuossa perustulosraportissa eikä noissa artikkeleissa, eli siellä on paljon hyödynnettävää. Ja sen verran niin kuin uutta myös, että noin mitä Sonja esitteli, noin infograafit, niin tänä vuonna myös panostettiin just tuohon viestintään, että laadittiin noista tuloksista noita infograafeja. Ja muutenkin siis sosiaalinen mediahan on tietty parantanut barometrin viestintää vuodesta 2012, että sitten edellisestä barometrista niin ollaan saatu tuloksia levitettyä. Meille tulee paljon kyselyä kansallisesti ja kansainvälisesti näistä barometrin tuloksista. Ja tosiaan toivottavasti kaikille oli jo tuttu tämä barometri, mutta otatte sen tosiaan työnne
tueksi ja aktiiviseen käyttöön. Ja tosiaan no, barometrista käytävä keskustelu niin jatkuu tuolla tunnisteella somessa tasa-arvobarometri. Ja esimerkiksi just noita, ton julkaisun lopussa on koko se haastattelulomake esimerkiksi sieltä niitä seksuaalisen häirinnän osalta niitä kysymyksiä on jo monet tahot käyttänyt ja laatinut omia tuloksia tai omia tutkimuksia sen perusteella. Eli tosiaan nyt vaan barometri käyttöön aktiivisesti. Kiitos. Kiitos Mia ja Sonja. Nyt se yllätysesiintyjä, jonka lupasin, hän saapuu suoraan tuolta Oulusta paikalle. Saapuuko? Mahdollisesti. Saapuu sieltä, kyllä. Moi Päivi. On Emmi, tervetuloa. Haluatko esitellä itsesi? Nyt sulle ei ole mikkiä, annetaan se, niin se helpottaa. Hyvää päivää. Minun nimeni on Päivi Laajala. Olen Oulun kaupunginjohtaja ja kiitoksia kutsusta. Tulin tähän tervehtimään teitä, koska haluan lämpimästi toivottaa teidät ensi vuonna tähän tasa-arvoseminaariin viettämään sitä Ouluun. Tervetuloa. Tasa-arvopäivät järjestetään myös ensi vuonna 9-10. Lokakuuta, eikö näin? Ja mistä te Oulussa olette erityisen ylpeitä? Minkä takia nyt tasa-arvopäiviä kannattaa tulla Ouluun viettämään? Meillä on sellainen sanonta, että Ouluun kouluun. Että siitä voi ottaa jo ylpeyden aiheen, mutta täytyy sen verran sanoa, että Oulu ei tarkoita välttämättä koulua sanana, vaan se on saamen kieltä ja tarkoittaa tulvavettä. Eli sillä on oma historiallinen merkityksensä. Mutta Oulu on koulukaupunki. Ja me ollaan hyvin onnistuttu siitä, että kun nuoret pääsevät peruskoulusta, niin he pääsevät hyvin jatko-opintoihin. Eli se peittävyys, kattavuus on kohtuullisen hyvä. Ja me tartumme kiinni niihin nuoriin, jotka jostakin syystä siinä vaiheessa saadaan vielä kiinni, miksi he eivät ole jo lähteneet opiskelemaan tai kouluun tai vastaavaan. Ja se varmaan johtuu siitä, että Oulussa on hyvä toinen aste, eli lukioita, ja maan isoin, suurin toisen asteen koulu, eli ammattiopisto, koulutuskuntayhtymä. Ja täytyy olla ylpeä myös siitä, että meille tulee Euroopan suurin yliopistokampus, koska ammattikorkeakoulu siirtyy 2020 yliopiston kanssa samoihin tiloihin Linnanmaalle. Ja silloin 25 000 opiskelijaa on ihan konkreettisesti samassa talossa, joka on Suomessa ja Euroopassakin ihan mittapuoltaan iso kampus. Siitä me olemme ylpeitä, se on iso juttu. Ja varmasti auttaa myös siinä, että nuoria pääsee opiskelemaan. Mutta täytyy vielä sanoa sellainen, että me ollaan nyt päivittämässä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelmaa järjestöjen kanssa. Ja sitten siihen on keksitty tämmöinen uusi porkkana, että on työpaja turvallisuudesta ja tasa-arvosta. Ja paras idea saa 10 000 euroa rahaa. Eli turvallisuudesta 10 000 ja tasa-arvosta 10 000, yhteensä 20 000, että silläkin innostamme ihmisiä mukaan. Ehtiikö vielä ensi vuoden tasa-arvopäivien osallistujat mukaan tähän työskentelyyn, että kannattaako sen vuoksi lähteä Ouluun? Kyllä kannattaa. Uskon, että kaikki, jotka ovat halukkaita tulemaan muualtakin kuin Oulusta, niin ovat tervetulleet. Erinomaista. Mitä nyt kun puhutaan nimenomaan tasa-arvosta ja yhdenvertaisuudesta, niin mitkä on sellaisia aiheita, joita te toivotte, että ensi vuonna tasa-arvopäivillä erityisesti käsitellään? Uskon, mä oon vähän Twitteristä seurannut teidän päivienne ohjelmaa. Täällä on oululaisia mukana, jotka aktiivisesti pyörittää Twitteriä, mutta te olette hyvin monipuolisesti käsitelleet tasa-arvoa. Tässä nyt näitä viimeisiä puheenvuoroja kuuntelin, että hyvin tasa-arvo tulee vastaan monissa eri asioissa, yllättävänkin monissa. Mutta ehkä nyt sitten, kun tulee tämmöisestä terveysteknologiakaupungista, niin mä ehkä ottaisin tämmöisen, että miten me olemme tasa-arvoisia digitaalisessa tulevaisuuden maailmassa. Että tuleeko siellä vastaan uudet ryhmät, joiden tasa-arvosta pitää olla huolestunut, niin ehkä tämän teeman voisi nostaa. Maailma muuttuu ja mitä se tuo tullessaan, tämä digitaalinen maailma, robotit ja kaikki muut ihmeellisyydet, joita emme välttämättä edes vielä tiedä, niin selviytyykö kaikki niistä?
Erinomainen aihe. Mä luulen, että tämä kirjoitettiin johonkin nyt ylös. Hei, kiitoksia paljon. Kiitän tässä vaiheessa. Ja meillä on vielä muutama äänestys. Nyt säkin pääset äänestämään vielä näissä meidän loppuäänestyksissä. Kiitos Päivi. Oululaisilla on varmaan enemmän ääniä sitten. Kuin... Kyllä, juuri näin. Kiitos Päivi. Meillähän on toki täällä myös hetki aikaa, jos joku haluaa nyt vielä sanoa jotakin. Nyt on, täällä on tämmöinen niin kuin open stage-tyylinen ratkaisu, eli saa kommentoida, keskustella, kiittää ihan mihin tahansa nyt näiden kahden päivänä aikana käytyyn keskusteluun liittyen. Sinne ensimmäinen puheenvuoro eturiviin ja... Kiitoksia. Leena Teräs, Tasova-projektista Helsingin yliopistosta, mutta 20 vuotta Oulussa tein myöskin tasa-arvoprojekteja, että terveisiä vaan Ouluun. Semmoinen aihepiiri kiinnostaisi myöskin, mikä nyt on aika ajankohtainen tullut, tämä on ilmastonmuutos ja tavallaan, että mitä se, miten siinä on niin kuin tämä... sukupuolten tasa-arvo, sukupuolien tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja sitten mikä minua itse henkilökohtaisesti kiinnostaa myöskin on niin kuin tämä ylilajinen tasa-arvo, eli ei pelkästään ihmisten tasa-arvo, vaan se, että me jaetaan tämä planeetta monien muiden elävien otusten kanssa, että pystyttäisikö me venymään siihen, että me ruvettaisiin keskustelemaan myöskin siitä, sellaisesta tasa-arvo-ulottuvuudesta. Ei oululaisille haasteeksi, vaan niin kuin näille tasa-arvopäiville sinällänsä, mutta oululaisikin saa ottaa koppia. Kiitos. Erinomaista. Kiitos, Leena. Haluaako joku vielä sanoa jotakin? Oletteko te viihtyneet täällä? Onko teillä ollut ihan mukavaa ja turvallista ja silmiä avaavaa ja ehkä ajatuksia herättävää ja jotakin sellaista, mitä voitte täältä viedä mukananne sitten sinne kotiin ja työpaikoillekin? Panda, ole hyvä. Kiitos, Panda Eriksson Trosekärrystä. Mä pidin aika tämmöisen intensiivisen tunteikkaan puheenvuoron viime vuonna tasa-arvopäivillä, missä mä pyysin, että please, voidaanko me jatkossa kollektiivisesti pyrkiä muistamaan tämä, että sukupuoli ei ole binäärin, vaan että meitä muun sukupuolisia tai muita sukupuolivähemmistöön kuuluvia on myös olemassa. Ja musta on ihan mahtavaa, että tänä vuonna se on ollut melkein jokaisen esityksen alussa, niin on, jos on ollut binaarista tietoa, niin on pyydetty melkein anteeksi sitä. Ja se on mun mielestä niin kuin, joo kyllä, se on aplodien arvoinen asia. Mut mä haluan tietysti ajatella, että tämä on nyt mun vaikutusvaltaa, joten mä haluan heittää toisen haasteen Oulua varten. Ja mun haaste on se, että voitaisiko me ensi vuonna pyrkiä siihen, että me ei enää pyydetä anteeksi sitä, että meillä on binääristä dataa, vaan me pyritään tosi vahvasti siihen, että meillä on myös se mun sukupuolinen data ja tieto ja niin kun moninaisuus näkyy siinä meidän matskussa, niin sitten ei tarvitse pyytää anteeksi. Eli tämmöinen haaste, tämä on tosi vaikea, mutta mä luulen, että tosi monissa asioissa tämä on semmoinen, mihin pystyy tosi hyvin vielä niin kuin monet tahot tsemppaamaan. Ja Trasekon mielellään tukena siinä. Kiitos. Loistavaa. Tässä vähän haastetta sinne väestötietorekisterikeskukseenkin, että vuodessa olisi hyvä saada joitain muutoksia aikaiseksi. Erinomaista. Siellä slaidolla vielä nyt on... Eli slido.com-osoitteessa pääsee vielä äänestämään, että mikä on mielestäsi tärkein mittari sukupuolten tasa-arvon edistymiselle tai tasa-arvo-ongelmille Suomessa. Ja siellä saa valita nyt, onko siellä valmiit. Siihen saa vapaasti kirjoittaa, mitä haluaa. No niin, aivan hämäännyin ohjetekstistä. Kyllä, eli sinne saa, siellä on vapaa sana, saa itse kirjoittaa, mitä... haluaa. Mitäs siellä on? Näyttääkö tämä nyt, mitä on eniten ehdotettu? Ei se tietenkään nyt niin. Niin, kyllä. Joo. Loistavaa. Nämäkin varmaan sitten vastaukset otetaan huomioon sitten taas ensi vuoden päiviä ja muita suunnitellessa. Ole hyvä, jos haluat tähän liittyen sanoa jotakin. Niin. Kiitos. Ei ehkä just tähän liittyen, vaan kaiken kaikkiaan. Mä mietin tässä, kun näitä
näitä ehkä tämä tasa-arvobarometrin tuloksia, siinä se tuli mieleen, mutta varmaan tämä asiana voi koskea muitakin, mutta kun me puhutaan vaikka siitä, että minkälainen on kansalaisten käsitys miesten ja naisten välisestä tasa-arvosta, niin hyvin paljonhan on erilaista tasa-arvo-uutisointia ja kampanjointia ja tarjotaan erilaisiin asioihin ja ilmiöihin, mitä havaitaan, niin sukupuolinäkökulmaa. Ja usein se viesti taitaa olla, että naiset ovat nyt sitten siinä ja tässä asiassa jotenkin vähän altavastaajan asemassa. Ja mä mietin, että mikä mahtaa olla sitten tämän kaltaisen niin kuin jatkuvan tuuttaamisen vaikutus siihen, että minkälainen käsitys ihmisille muodostuu. Ja mä ajattelen, milloin ikinä tehdään jotain tutkimusta, niin ilman muuta tämä olisi yksi sellainen huomioitava muuttuja. Jos ei muuta, niin vähintäänkin jossain pohdintaosiossa. Ehkä siitä pystyttäisiin jopa jollain tavalla nimeämään 50 valtamediaa ja katsomaan, että millä tavalla esimerkiksi lähisuhdeväkivaltateemaiset uutiset ovat tänä tai tuona vuonna olleet esillä, tai miten se on muuttunut ja miten se korreloi vaikka sitten sen asian kanssa, että miten ihmisten käsitykset on samasta asiasta muuttuneet. Kiitos. En malta olla nyt mainostamatta, kun muutkin käytti mainospuheenvuoroja, että siinä mun esittelytekstissä luki, että olen kirjailija ja mä en itse kehtaa koskaan sanoa sitä ääneen, kun mun olostuttaa ja mä aina pelkään, että kohta mä jään kiinni, että mä oon mikään oikea kirjailija. Mutta me kirjoitettiin Intokustannukselle nyt kesän aikana sellainen kirja kuin Sankaritarinoita tytöille ja kaikille muille, joka kertoo yli 60 suomalaisen sankarinaisen tarinan. Ja nyt meillä on tästä tähän samaan aiheeseen liittyen myös Sankaritarinoita pojille joukkorahoituskampanja tällä hetkellä käynnissä. Me halutaan tehdä vastaava kirja myös pojille ja laajentaa sitä mieskäsitystä, poikakäsitystä ja sitä millaisia rooleja minkälainen poikuus on oikeanlaista tai miehisyys. Eli jos haluatte olla myös tässä tukemassa tätä jollakin tavalla, niin se löytyy tuolta somesta, erityisesti Facebookista. Sinikka ja sitten Reetta haluaa sanoa viimeisen sanan. Joo, kiitos. Otatko vähän vielä lähemmäs? Näistä kiitos. Aiheista, mitä on syytä pohtia, niin mulle tuli mieleen yksi, kun me ollaan koulutusavaimen kollegojen kanssa tehty semmoista maakuntauudistukseen liittyvää valmennusta, jossa on ollut 3 pilottimaakuntaa ja on sitten maakuntauudistuksen valmistelijoiden kanssa pohdittu ja valmisteltu sitä, että mitä uusissa maakunnissa pitäisi, miten uusien maakuntien tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyötä tulisi tehdä, mitä kysymyksiä siihen liittyy ja minkälaista toimintamallia. Ja meille tuli voimakkaasti esiin siellä sellainen, että tasa-arvosta on vaikea puhua. Et nyt mä ajattelen, että meillä on täällä tällainen joukko, me ollaan 2 päivää puhuttu, ja meillä ei ole mitään vaikeuksia puhua tasa-arvosta. Mutta nämä valmistelijat, jotka olivat niin meidän työryhmissä ollut, niin he sanoivat, että kun he rupeaa yrittää puhua siitä asiasta muiden kollegojen kanssa, niin se on hirveän vaikeaa ja herättää ihmisissä sellaista syyllisyyttä, että hei, mitä me ollaan tehty väärin, ikään kuin tulla. Sitten mä kysyin muun muassa Kaarinalta Espoosta, että tunnistaako hän tämän. Ja Kaarina rupesi nauramaan mulle ja sanoi, että muistatko sä viimeksi, miten kävi. Eli monissa organisaatioissa ehkä tunnistetaan tämä ongelma ja mua ainakin hirmusti vaivaa se, että mistä tässä on kysymys ja miten me päästäisiin tästä yli, että me pystyttäisiin ruvetaan puhumaan, ja kaikki muut, ei vaan me, vaan sitten ne, kenen kanssa me työskennellään, ja keiden pitäisi omissa organisaatioissaan viedä tätä asiaa eteenpäin. Miten heille tulisi helpommaksi puhua tästä asiasta, ottaa puheeksi? Pystyttäisikö me yhdessä tähän pureutumaan ja saamaan jotakin ratkaisuja? Kiitos. Erinomaiset terveiset ihan kaikkien siihen päivittäiseen työhön. Nyt kun Reetta sanoo vielä viimeiset terveiset, niin meillä on viimeinen äänestys tuolla, tai se ei ole varsinaisesti äänestys, vaan palautelomake. Jos millään viitsitte ennen kuin kirmaatte tästä nyt sitten tuonne vielä päätöskahveille, niin antaa tasa-arvopäiville tämmöisen numeroarvosanan 1-10, niin tasa-arvopäivien järjestäjät on varmaan erittäin kiitollisia siitä, mutta ole hyvä, Reetta.
Alo. No niin, kiitos. Otan aasinsillan tuosta, mitä Sinikka sanoi. Ehdotit, mistä meidän pitäisi keskustella mahdollisesti jatkossa täällä tasa-arvopäivillä. Se kiinnostaa meitä tosi paljon, että mitä te olette mieltä näistä päivistä, mitä täällä puhuttiin, mitä ollaan puhuttu 4 vuoden aikana, mistä meidän pitäisi puhua jatkossa. Niin nyt meillä ei valitettavasti enää ole aikaa, mutta tuossa kahvin tiimellyksessä tai sitten laittakaa meille sähköpostia, niin otetaan mielellään palautetta, että mihin suuntaan näitä tasa-arvopäiviä olisi teidän mielestä hyvä kehittää, minkälaisista aiheista puhua, mitä puuttuu, mitä enemmän, mitä vähemmän. Et me tehdään nämä päivät ja tämä tapahtuma yhdessä teidän kanssa meille itsellemme, jolloin sitten se kaikki tieto ja näkemykset, mitä teillä on, niin on meille tosi arvokkaita. Ja mä haluan myös kiittää meidän järjestäjien puolesta sekä meidän asiantuntijaverkosto on ollut tässä tosi aktiivisesti mukana, paljon muita vapaaehtoisia ja innokkaita tekijöitä. Et kaikille tekijöille, osallistujille, kaikille tosi iso kiitos meidän puolesta. Erinomaista. Kiitos Reetta ja kiitos Heidi ja Mia ja Sonja ja kiitos kaikki te, jotka olette täällä ollut keskustelemassa aktiivisesti ja innokkaasti. Kiitos. Me nähdään sitten vuoden 364 päivän päästä Oulussa kaikkien kanssa, eikö näin? Hei, loistavaa kahvia ja nähdään viimeistään sitten silloin vuoden päästä.